meni hyvin. Lapi pois. Kerroinko mä nyt jotain kuvaksi? Joo. Futura ei tykkää kun noustaan jonkun päällä selkään, niin nyt mä yritän totuttaa sitä siihen. On korvat luimusta täällä. Aina pitää mennä kauhean äkkiä selkään, niin se olisi hyvä, että se oppisi, että tästä olla vähän pidempääkin ilman, että se pukittaisi aina. Niin. No. Hyvä. Hieno. Koko säkki ja pommi. Noniin. Hei! Ei haittaa. Noniin. Ja uusi yritys. Inhottavaa toimintaa. On niin inhottavaa, että... Joo. Saa koskea tännekin. On makoillutkin täällä, mutta se inhoaa jostain syystä, kun ne koskee kädeltä ja jalalta. No, ei olekaan mulla. Hyvä. Kauhe sähkiminen. Ei. Futura on niin herkkä hipiäinen. Voi sua, kun sä oot niin säälittävää. Monta kertaa menty ilman satulaista, kun on pieni tauko, niin ihan kauheeta. Yks tuota? Asiaa. No mitäs mä just tein? No me noustiin Futuran selkään. Futura oli aika kiukkuinen, koska mä en oo mennyt sillä pitkään aikaa ilman satulaa silleen, että mä olisin noussut vaan jonkun päältä selkään, että yleensä joku on puntannut mut sinne. Ja Futura ei oo koskaan tykännyt tosta selkään nousta ilman satulaa. Niin se oli vähän viha